Moro. Kurkataan nyt noita tästä pätkää noita perkumäntiä. Ei nyt ihan tolkuttomat ole, mutta katsotaan. Ettäpä mitä. Nelosen. Tummumaa. Mä näin pesasin tuossa vähän jarrukliinerin kanssa. Isommat paskapiet pois. Ylimmän männärin kanssa tosta jos puristaa sormin tolle läijään, niin 3 milliä jää rakova. 3. Täällä on 2 milliä ylimmässä renkaassa. Tuommos noin. Kakhonen. Tuommoista ruskeeta. Palaamis jälkeen. Täällä puolella se nyt ei tietysti niin näy, kun täällä on tätä pikiöljyä. Kolme 4 milliä tonne rakoja. Aika karstainen. Tää on kivaa tatinaa tää. Tää tuo noin. Ykkönen. Oikeinko puristaa tosta noin tiiviiksi? 6-7 milliä rakoja huomioiden toi sylinterin kuluneisuuden. Eihän tää täällä ihan hitokseen väliä. Toinen puristusrengas, niin siihen nyt ehkä saa 5 milliä, mutta kun toi sylinteri on kulunut, niin tämä ylimmäinen männänrenkas. Jospa se nytten laittaa tonne sylinterin reikään. Huhhojakaa. Nyt on kyllä silleen, että mun tarvitsee kyllä hiukan näpeä putsata ennen kuin mä ilkiä ottaa kameraa kouraan. Perkele. Paskasen maaretille sit vähän puhtaammalla. Niin, ja niin perhana mä laitoin täältä ruuvinkin vähän kiinni tää kamera pysyy tosi alusta. Niin. Männänrengas on tossa nyt ihan ylhäällä. Sylinterin kulumattomassa kohdassa. Taas on näpit. Pikises öljys.
semmoinen, mitä tohon nyt sanois. 7-8 milliä. Rakova. Mitä se sitten on, kun sen pistää tonne kohdalleen, mut paska, mikä paska. Mä pistän toi nyt taas tohon ja koitan olla tahrimat tuota kameraa. Ihan julmettu katkosrako. Tähän joustovoimaa vielä on, mutta ihan saakeleen ohkainen kulunut väly. Väliä kuin mikä. Ei se hiekkapöly tee kyllä siellä moottorin hyvää. Ei. Tarvitsee nää muukki tuossa nyt vielä kattoo, mutta sillä nyt on kauhean merkitystä. Että jos ottaa tuosta tuon kakkosen ylin renka irti. Se ei tietysti tässä näy kunnolla. Niin. On näissä kyllä julmettu ero. Toista milliä täällä näin. Ulkohalka sieltä. Ja muutenkin. Ykkönen, kakkonen. Aivan loppu tää ykkönen. Aivan loppu. Ollu jo pitkän aikaa. Mitä todennäköisemmin. No. Se nyt sinänsä, kun uutta kun tulee, niin uutta tulee. Että. Kyllä on kulunut. Ja tuossa kohti jossain ehkä näkyy, että eipä siellä toi männärengas urakaan niin kuin ihan lailleen ole, että tuossa noin hitoksen leviämpi ura muutenkin. Romu, mikä romu tämmöiset männät. Joop. Jaa, niin muuten, joo. Nytpä tuli hataraa mieleeni tuo. Yksi juttu vielä täältä. En mä tiedä, onnistuuko se tässä valossa vai tarvitsee mun kääntää vähän tuo kameraa. Ja saaks mä sitä näytetty tässä näin. Esimerkiksi tuo noin, toi suuttimen pruuttausjälki, mihin se pruuttaa.
toinen on tuolla. Kolmas. Se on tuolla, ihan erinäköinen. Niin. Oli kyllä tää ihan periaatteessa vartavasten. Otin. Voi perkula. Niin. Täällä, tää suvun vaalee läikkäjälki, niin tuolla on ihan selkeä kuoppa, tuolla männässä. Ihan selkeä kuoppa. Oliko tässä kakkosmännän laes, niin tää nyt on hyvin musta. Hyvin musta. Tää kolmosen, niin jos mä täältä nyt kattelen, koita kattella valoa vasten, niin tää on kans hyvin musta. Tuolla yksi sumun jälki tuolla. Selkeä kuoppa tuolla, mihin suutin pruiskuttaa sumun, niin tuolla on selkeä kuoppa. Nelosmuki. Tuolla oli aika olematon sumun jälki. Tuolla ei mitään. Tuolla on hyvin mustaa. Täälläpä on sitten taas kuoppaa. Noi suuttimet ei taida ihan toimia. Mielenkiinnon odotan, mitä niistä löytyy. No, nyt on taas kädet siinä kunnossa. Toi on saakele sitkiä toi. No, on tässä sitten hiukan sanomista, että jos noit suuttimetkin on laitettu joskus 600-700 tuntia sitten ja niin, ja se jakopääjuttu muuten. Niin, se oli ilmeisesti siitä, jolle mä sit maininnut, niin siitä välirattaan laakerollista johtuvain, että se pumppu on hajoillut. Mut joo. Tuota. Tämä nyt tästä. Hitoksen väliähän toi moottori on. Putke kulunut, männänrenkaat kulunut, varsinkin ykkönen ihan saakeleesti. Männänrenkaiden päittäisvälys on niinku ihan mieletön. Jos se pitäisi olla jotain luokkaa 0,5 milli, jos on 7 milliä. Varttituuma, niin se on pikkasen liikaa, sama niin kuin toisessa puristusrenkaassa. Männänrenkaan puristusvoima on niin kuin olematon, rengas on ohut. Ei tarvitse ihmetellä, jos huohottaa.
Mut seuraavaksi voitaisiin kurkata nämä. Mitä näistä löytyy? Miten nämä toimii? Niin. Palataanpa siihen. Seuraavassa pätkässä. Mä teen tosta valmistelut, että pumppu penkkiin kiinni ja työkalut valmiiksi siihen, niin kurkataan, mitä noi suuttimet on. Mulla ei ainakaan itsellä henkilökohtaisesti ole odotukset kovin korkealla. Valitettavasti. Ja kun noit suuttimekki on, ne on 600-700 tuntia sitten laitettu, niin eräässä dieselkorjaamossa. Niin. Semmosta. Palataan seuraavassa jaksossa suuttimiin. Joo, se on moro.